luvata. Sä puutut tähän millään lailla. Ei. Kuuntele, kuuntele, kun mä puhun. Mä haluan... Et puutu tähän lupaa. Mä vaan haluan, että sulla on kaikki hyvin. No sit sun pitää varmaan luottaa muun. Onnistuuko? Näpö. Ne mies nyt siitä. Suihku vapaa. Yes. No, mitäs Tuukalla oli? No ei mitään ihmeellistä. Ei mitään ihmeellistä? Niin, ei mitään ihmeellistä. Okei. Okay. Mut et sä mitä? No. Äsken oli sitäkin ihmeellisempää. No, kieltämättä. Oliks parempaa kuin tie sun kanssa? Älä nyt on lapsellinen! No, mitä voitais nyt kertoa? Hei, joo, mä tiedän, tää on vähän tyhmää ja lapsellista. Niin, mut... on tyhmää ja lapsellista. Niin, mä tiedän, mutta tää nyt on vaan sellaisia juttuja, mikä niinku silleen pitäis saada tietää. Onks pakko? On. Oli parempaa. Mun kanssa? Sun kanssa. Noniin, miksi? Siis jatkuuks tää vielä? On tässä tällainen luottamuksen rinki, joka lähti tosi hyvin äsken käyntiin, jossa me jaetaan toisillemme syvimpiä salaisuuksia. No et sä ainakaan oo jakanut mulle mitään. Totta kai mä tulen jakamaan niitä myöhemmin, tietysti. En kerro. Hei. En kerro. Emmi. En mä voi. Miks et voi sanoa? Tää tuhoo meidän suhteen. Ole hyvä. Tuukan kanssa se oli... Niin. Kakista ulos. Aika kivuliasta. Mitä niin kivuliasta? Ei ollut mitenkään. Ei kun sano vaan. Miksi? Mitä? Niin, kyllä kuulit. Miksi se on kivuliasta? En muista. Kerro, miksi se oli kivuliasta? No, koska Tuukalla on hyvin kookas muna. Kyllä, joo. Niinpä tietysti. Tuutko tien sulla on jätti? Kuuntele, se ei ollut yhtään kivaa. Siis se oli kauheeta. Sä tajut oli... itekin, että nyt on jätti, kun kaverilla on täyshenkinen yliote muun ikuisiksi ajaksi. Joo, mutta tämähän on olemassa ratkaisu. Niin on, mun on murrattava tien sun ja kohettava sen ruumis. Ei mitään ratkaisu. Mulla on kohettava sen ruumis ja murrattava sen jälkeen. Ei, vielä kolmas ratkaisu. Pelkästään kohettava. Ei. Vaan me vietetään 300 yhdessä laatuaikaa. Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Ei. Shht, mä tiedän mitä me tehdään. Onks tää